Oli tarkoitus, että tehdään semmoinen vanhanmallisen kylpylän tyyppinen semmoinen hiljentymisen ja viipyilyn paikka tähän keskelle Helsinkiin, koska ollaan sitä mieltä, että ihmiset tarvii semmoisia tiloja myöskin kaikki kaupunkivilinän keskellä. Ja me ajatellaan, että innovatiivisuus ei synny meidän omassa päässä täällä istumalla, vaan just ihmisten välisissä vuorovaikutuksissa innovaatio elää. Innovatiivisuus on oikeastaan niin kuin yhdessä tekemistä ja asioiden pohtimista. Meillä on esimerkiksi tässä yli 1000 omistajaa, aika monta helsinkiläistä siis. Ja näiden omistajien kanssa käydään keskustelua siitä, että mitä kukakin ajattelee, että pitäisi tehdä, mikä just nyt on ajankohtaista. Tuotekehittely on just sitä yhdessä tekemistä ja kokeilukulttuuria ja semmoista niin kuin testaamista. Ja meidän pitäisikin ehkä niin kuin matkailumielessä ajatella jatkossa sitä, että mikä meillä on erityistä. Ei pyrkiä tekemään sitä, mitä meillä on samanlaista kuin muilla. Palvelumuotoilu on jatkuvaa kehittämistä. Välillä joudutaan sitten toteamaan, että tämä tuote ei ollut sellainen, mikä olisi lähtenyt lentoon. Me ajatellaan, että palvelumuotoilu on kaikki. Kaikki se, miten me niin kuin ihmisten kanssa täällä ollaan. Tämä vaatii vähän semmoista jääräpäisyyttä ja vähän niin kuin semmoista tahtoa. Että ensimmäisen ei tullessa, niin pitää vielä miettiä, että onko tässä muita mahdollisuuksia. Usein niitä sitten löytyy. Tietysti ennen kuin saatiin talo pystyyn, niin siinä oli vähän hienolle paikalle, kun oltiin tekemässä, niin oli monenlaista lupaa anottavana ja lupaprosessikin kesti yli 3 vuotta. Ja sitten kun se asia saatiin niin kuin pidemmälle, niin sitten oli tietysti haasteita uuden yrityksen kanssa. On aika vaikea ollut arvioida asioita ja siinä on jokainen päivä aika nöyrästi pitänyt ottaa vastaan ja sitten kehittää sitä omaa tekemistä. Pitää suhtautua asioihin aika silleen niin kärsivällisesti, mutta määrätietoisesti ja peräänantamattomasti. Ja sitten pitää iloita, nauttia siitä, mitä kaikkea on joka päivä tuo tullessaan. Se on aika tärkeää, koska muutenhan sitä ei jaksa.